No, Ilkka, onko God syy lusmuiluun? No, 600 pelituntia antaa se on suoraan. Se on huikeet. Nyt vuorossa risteilyn playeri kategoria. Ehdokkaina ovat Aino Pertel, Erno Mäkinen ja Santeri Piilo. Tule hakemaan palkintosi Santeri Piilo. Kyseinen henkilö tunnetaan loistavasta tanssitaidoistaan ja karismastaan. Kenties juuri näistä syistä hän on noussut naisten suosioon. Mikä on salaisuutesi? Ei mitään. No looseri. Kuunnelkaa siitä vähän neuvoin mestarilta. Kiitos. Vuorossa risteilyn pari. Ehdokkaina ovat Tanja ja Erkka, Juuso ja Emilia sekä Tuomas ja Henna. Tämä äskettäin 3 kuukautta täyttänyt pari hurmaa söpöydellään ja hertaisuudellaan. Heidät voi nähdä joka ilta katsomassa yhdessä salattuja elämiä. Ketkä ovat sulattaneet sydämemme? Juuso ja Emilia.